hyvät ja kaikki muutkin. Meillä on perinteinen taiteiden yön illan tapahtuma tässä Kiasman lehmusten varjossa, mutta meillä on tänä vuonna hiukan juhlavampaa ohjelmaa kuin normaalisti. Meillä on meidän yhdistyksen Rakkausrunot ry 10-vuotisjuhlatapahtuma. Ja aiomme pitää juhlapuheitakin, tosin emme vaivaa teitä niillä liian kauan, mutta joitakin arvovaltaisia puhujia tänne on tulossa. Illan ohjelmasta sitten sen verran, että tietysti niitä runoja lausutaan, mutta sitten meillä on täällä kirjakirppis. Täällä puolella on runopyykki. Sinne voi tulla pesemään ajatuksiansa, kirjoittaa omaa runoa paperille. Niitä sitten luetaan tässä illan aikana pariin kertaan ainakin. Ja sitten meillä on tämä juhlavampi ohjelma on sellainen, että me julkistetaan täällä kirja. Siitä sitten myöhemmin, mikä se kirja on. Ja sen lisäksi on sitten avoin mikki, oliko tasatunnein. Et silloin tervetuloa tänne lukemaan, lausumaan omia runoja. Saa myös laulaa. Ja sitten pitemmittä puheitta. Mulle on annettu tämmönen ohjelma, että täällä on vaan koodit. Mä en tiedä kuka aloittaa. Vaeltaja Matti, ole hyvä. Kiitoksia Pekka. Ja kiitos kaikille, jotka tänne tulet kuuntelemaan. Ja sydämestä onnittelut 10-vuotiaalle Rakkausrunot ry:lle. Ja olen todellakin vaeltaja Turun puolesta. Ja oikea nimeni Matti Nordvall ja kirjoittelee runoja tuolla Rakkausrunojen puolella. Ensimmäiseksi lausun runon, jonka nimi on Jos osaisin. Jos osaisin, kauneimman runon kirjoittaisin. Kuuran kukan hennoille lehdille, jääkoden on siiville. Siniselle taivaalle, auringon säteille, illan hämäryyteen. Yön pimeyteen. Jos osaisin, sanani runoksi pukisin. Sinulle, hänelle, ystävälle, rakkaalle. Kulkee aika, ja niin paljon sanomatta jää. Kerro, mitä sydämesi tuntee. Sano, kuinka paljon häntä rakastat. Kerro se tänään, huomenna voi olla jo myöhäistä. Seuraavaksi lausun monologi rakkaudelle. Kuinka rakkaus satuttaa, korvaan kuiskaa? Onko sanat tatuoitu sydämeesi? Kieltävätkö ne rakkautesi? Anna rakkautesi, ole sydämen enkeli, hautaa sotakirveesi. Syntyykö rakkaus kyynelistä, orjan tappura seppeleistä, valottomista päivistä, ikuisista öistä? Auta ihmisen lasta, irroita ote orjan tappurasta. Anna sydämeen rakkaus, poista kaipaus. Tatuoi sanat sydämeen, näytä tie rakkauteen. Anna rakkautesi, ole sydämen enkeli, hautaa sotakirveesi. Kolmantena lausun vielä tällaisen kuin runon nimi on Aurat. Hänen auransa kulki sinun aurasi vieressä, ja sinä suljit silmäsi, kuunnellen, kuinka tuuli kuiskaili aamussa, kaisloen hyvällessä toisiaan, niin kuin kaksi ihmistä siinä hetkessä, kun aurat sulautuvat yhdeksi, rakkauden kulkiessa, kosketuksina iholta, yhteiseen tunteeseen. Kiitoksia.